Innovestor on pääomasijoitusyhtiö. Meillä on muun muassa rahastoja, life science, kiinteistöt, mutta myös tämmöinen uusi energiavarastointiliiketoiminta, mitä mä tällä hetkellä vedän. Asennetaan liikekiinteistöjen yhteyteen aurinkopaneeleita sekä akkuja. Me tuodaan semmoinen kokonaisvaltainen energiaratkaisu kiinteistöön. Hyötyjä on monenlaisia. Niitä on hyötyjä kiinteistön käyttäjälle, eli ne saa ennustettavaa ja edullista puhdasta sähköä. Hyödyt on myös kiinteistön omistajalle. Ne saa aivan uuden päivitetyn energiainfran kiinteistöön. Mutta me pystytään myös tukea muun muassa kantaverkkoa ja yleisesti Suomessa sähkön käyttäjiä tasaamalla hintapiikkejä. Me halutaan olla tässä näin mukana pitkään. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi pystyä tehdä ketterästi, kustannustehokkaasti asioita. Terawatti meillä oli sitten semmoinen olo, että heidän kanssa pystytään rakentamaan jotain pitempiaikaista suhdetta. Tällä hetkellä ollaan Terawatin kanssa toteutettu ja käyttöön otettu 4 kokonaista hanketta, mutta sen lisäksi meillä on pipelineissa yli 10 hanketta ja tavoitteena ensi vuoden kesäkuuhun asti noin 30 hanketta. Terawatti ei pelkästään asenna, vaan he on erittäin vahvasti mukana myös suunnittelun ohjauksessa. Ne antaa ideoita sekä suunnittelulle, me käytetään sitoviseen, mutta myös tilaajalle. Mitä tehokkaammin pystytään hyödyntämään ja mitä tehokkaammin meillä on osaamista kaikin puolin rakennuksista ja rakentamisesta, sitä kustannustehokkaammiksi me pystytään tulla. Me tiedetään, että kun on uusi kompleksinen kokonaisuus, niin kun hanke on niin sanotusti valmis, siinä jää asioita, joita me joudutaan pohtimaan jälkikäteen. Terawatt ottaa niistä tosi hyvin vastuuta. Varsinkin jos on joku asia, mitä esimerkiksi ei tiedä oikeastaan kuka sen olisi pitänyt alun perin hoitaa. Siinä tavallaan erottautuu se, ketkä on ne hyvät tekijät ja ketkä kun näkyy se perävalo ja lähtee pois, niin ei enää vastaa puhelimeen. Tämä hanke on ollut paikoittaa tosi haastava ja me ollaan siitä huolimatta pystytty tekemään erittäin hyvää yhteistyötä, jotta ollaan saatu nämä järjestelmät toimimaan.